Okei. Moikka, moi, se on Martti PvP, pelataan Rallykumin kanssa Kaipersia Roimme PvP:ssä, moro. Moi. Osa vitonen. N, Y, T, nyt. Joo, me ei päästy. Hyppää. Ei päästiinpä! Ei kun päästiin, hyvä. Mä katson. Vierekkäin. Hyvä, mä pelästyin jo. Mitä ihmettä tapahtuu? No onneksi me päästiin. Totta kai me päästiin. Noin. Mä en saanut oikeastaan soppaa kuin yhden. Mä sain 2 housut. Täällä on kultarukka. Kiva. Onko se hyväkin? Se on YouTubetta ja sen takia se onkin hyvä. Se kuoli. No kiva. Noobe YouTubetta, mitä mä oon koskaan nähnyt. No en mä sit tiedä. Ei sulla ole housui. Ei niin, Venä mä menen keskelle. No tossa. Sulla on takana housut. Edessäpäin. Takana. Mun saarella. Älä sit niitä. On. Siinä. Mennään keskelle. Okay. Ota kouliapele. Mulla on. No, on backki. No ihan sama. N, Y, T, nyt. Silloin OP kavattu auttaa. Juu, mä taidan kuolla. Se avasi chestin se nuubi. Tää on nuubi. Se menee meidän saarelle. Mitä tää tekee? Se tippu. Nuubi. Mulla ei soppaa, se on aina huono juttu tässä. Missä se viimeinen on? Näetkö sitä? Optifinellä. Optifinellä Venä. Joo, se on tuolla. Missä tuolla? Ai jaa, se on. Mennään keskellä. Juu. Luutetaan nää chestit. Jos ei. Oispa täällä soppaa, please. Jes, mä sain paremman aseen täältä. Ja chestplate. Nice. Kyllä me taidettiin tää voittaa. Joo. Kun sano, jos se tekee mulle jotain. Se pyytää tiimaamaan. No, lol. Se koittaa tulla vähän sivusta. Varas se yrittää hakata sun. No, lol. Hei, oota! Älä mene. Kato, jos tää olisi Bobi. Olisiko sillä munia? Näköjään silloin. Nyt tuli siltä. Nyt se tulee. Mitä toi teki? Lol. Missä me otetaan paitti? Mä tää keskeltä ihan tämmöset pienet sen tähän. Joo. Onko sulla soppaa? Mulla ei oo. Mulla on. No heit ne sopat, ei soppaa. Okay. Tässä on sit vaan yhden blogin, että se kumpikin nokkaan tuon rip. Joo. Noniin. Tuli vähän klikkejä tossa. Mutta mikä armoritilanne sulla on? Mulla on 3,5. Mulla on 2,5. Heit kypärä pois. Vai vedetään pelkillä nahkatunikeilla? Pelkillä nahkatunikeilla. Onko sulla enchatattu? On. Okei, hyvä. Mikä miekka sulla? Mulla on enchatattu tämä puumiekka. Sama. Ei soppaa. Ei hotbari mitään muuta kuin vaan miekka. Okei, mä laitan ne tonne. Venä. Mä heitän kaikki muut kamat chestiin. Mä laitoin ne. Okei, mäkin voisin heittää kyllä tonne. Paitsi sopat mä heitin jo laida yli. 2 tiimanttia, no niin. Mulla ei oo mitään. Vai siis nahkatunikää puumikka. Esitä sun Y, T, nyt. No jorekt. Juu. Mutta tällainen jakso tällä kertaa. Joo, tää menee tupiin. Hyvä video. Ja toivottavasti tykkäsitte, että se on seuraavaan videon. Moikka! Moi!